Tervetuloa seuraamaan ja osallistumaan Marian ilmestyspäivän sanajumalan palvelukseen Ylöjärven kirkossa. Voit osallistua virsiin ja seurakunnan vuorolauluihin ihan siellä kotisohvalla tai vaikkapa kirjoittaa Facebookiin aamen osallistuessasi rukouksiin. Virret löytyvät takanani olevalta taululta. Tänään Jumalan palvelusta toimittamassa ovat kanttori Heidi Olkinuora, diakonin tehtävissä on Terhi Pellinen, kuvaajana Mikko Huhtanen, suntiona Larissa Salomaa ja minun nimeni on Sari Timonen. Ylöjärven, Viljakkalan ja Kurun kirkot ovat tänään sunnuntaina auki kello 11-13 yksityistä hiljentymistä varten. Aloitamme laulamalla virren 52. Pyhän Hengen nimeen. Amen. Amen.
elämme poikkeusoloissa, jotka saavat mielen hämmentyneeksi ja epävarmaksi, ehkä jopa pelokkaaksi ja toivottomaksikin. Kenelläkään ei ole tietoa siitä, miten tulevat päivät, viikot ja kuukaudet tulevat järjestymään ja mitä edessämme odottaa. Samanaikaisesti kevät tekee tuloaan, uusi elämä versoaa ja maailmassa on paljon hyvää, kaunista, rakkaudellista ja pysyvää. Se, että luonto elää oman aikataulunsa mukaisesti, niin kuin aina ennenkin, poikkeusolosta huolimatta, tuo toivoa ja iloa elämään. Tänään Marian ilmestyspäivän evankeliumi on myös täynnä iloa, toivoa ja ylistystä, vaikka olosuhteet silloinkaan eivät olleet yksinkertaiset ja mielet olivat hämmentyneet. Maria on raskaana ja lähtee vierailemaan sukulaisensa Elisabetin luokse, joka niin ikään odottaa. Toinen kantaa Jumalan poikaa Jeesusta, toinen Johannes Kastajaa. Kummallakin on kuitenkin täysi luottamus Jumalan varjelukseen. Raamatun hebrealaiskirjeessä myös meille sanotaan: Herra on minun auttajani, siksi en pelkää. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Tähän luottaen käymme nyt Jumalan eteen yhdessä rukoillen synnin tunnustuksen 707 sanoin. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Laulamme virren 51. Thank you.
rukoilemme. Jumala, taivaallinen Isämme, me emme ole itsemme omat, me kuulumme sinulle. Valmista meidät tekemään Marian tavoin, mitä sinä tahdot. Kohtasipa meitä ilo tai suru, olimmepa terveitä tai sairaita. Jätämme sinun haltuusi elämämme, kuoleman hetken ja ikuisuutemme. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Päivän lukukappaleet. Ensimmäinen niistä on ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvusta. Kun iltapäivä viileni, he kuulivat Jumalan kävelevän puutarhassa. Silloin mies ja nainen menivät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Herra Jumala huusi miestä ja kysyi, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun askeleesi puutarhassa. Minua pelotti, koska olen alasti ja siksi piilouduin. Herra Jumala kysyi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, nainen, jonka sinä annoit minulle kumppaniksi, antoi minulle sen puun hedelmän ja minä söin. Silloin Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme minut petti ja minä söin. Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit, olet kirottu, toisin kuin muut eläimet, karja ja pedot. Sinun on madeltava vatsallasi ja syötävä maan tomua niin kauan kuin elät. Ja minä panen vihan sinun ja naisen välille, ja sinun sukusi ja hänen sukunsa välille. Ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi, ja sinä olet iskevä häntä kantapäähän. Kirjeen 4. luvusta. Niin kauan kuin olimme alaikäisiä, olimme maailman alkuvoimien orjia. Mutta kun aika oli täyttynyt, Jumala lähetti tänne poikansa. Naisesta hän syntyi ja tuli lain alaiseksi lunastaakseen lain alaisina elävät vapaiksi, että me pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska tekin olette Jumalan lapsia,
Hän on lähettänyt meidän kaikkien sydämiin poikansa hengen, joka huutaa, Abba, Isä. Sinä et siis enää ole orja, vaan lapsi. Ja jos kerran olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan tahdosta. Tämän päivän evankeliumi on Luukkaan evankeliumin luvusta 1. Muutaman päivän kuluttua Maria lähti matkaan ja kiiruhti Juudean vuoriseudulla olevaan kaupunkiin. Hän meni Sakariaan taloon ja tervehti Elisabetia. Kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen, hypähti lapsi hänen kohdussaan ja hän täyttyi Pyhällä Hengellä. Hän huusi kovalla äänellä ja sanoi, siunattu olet sinä naisista siunatuin, ja siunattu sinun kohtusi hedelmä. Kuinka minä saan sen kunnian, että Herrani äiti tulee minun luokseni? Samalla hetkellä, kun tervehdyksesi tuli korviini, lapsi hypähti riemusta kohdussani. Autuas sinä, joka uskoit, Herran sinulle antama lupaus on täyttyvä. Siunattu olkoon Jeesus Kristus, Marian kohdun hedelmä. Siunatut olkoot kaikki elämän nesteet hänen ympärillään. Siunattu olkoon hänen kasvunsa ja muotoutumisensa minuutti minuutilta, hetki hetkeltä. Näillä ylitsevuotavaisilla sanoilla luterilainen 1600-luvulla elänyt Katariina Regina von Greifenberg aloitti yksityiskohtaisen ylistyskirjoituksen syntymättömästä Kristuksesta, luetellen hänen jokaisen kehittyvän kehon osansa ja ylistäen tätä siunattua hedelmää päästä varpaisiin asti. Aikansa naisteologi Katariina von Greifenberg oli itävaltalainen paronitar ja runoilija, omana aikanaan tunnettu uskollinen luterilaisuuden kannattaja katolilaisessa ympäristössä ja silti niin luterilaisten kuin katolilaistenkin arvostama kirjoittaja. 7-vuotiaana Katariinan isä menehtyi ja hänen setänsä huolehti hänen kasvatuksestaan. Koska Katariina oli nainen, hän ei voinut opiskella yliopistossa, mutta hän sai erittäin korkeatasoisen
humanistisen koulutuksen yksityisopettajilta ja pystyi varakkaan perheen tyttärenä hyödyntämään sukunsa laajaa kirjastoa. Katariina oppi jo nuorena latinaa, italiaa, ranskaa ja espanjaa, ja myöhemmin hän opetteli myös kreikkaa ja hebreaa. Hän luki Lutherin Raamatun käännöstä, kirkkoisien teoksia ja filosofeja, sekä perehtyi laajasti luonnontieteeseen, anatomiaan ja fysiologiaan, tietoon, jota hän myöhemmin käytti hyväkseen kuvatessaan vielä syntymättömän Kristuksen kehitystä. Raamatun tulkitsijana Katariina keskittyi usein kertomuksiin naisten roolista Jeesuksen elämässä, etenkin Jeesuksen syntymän ja kuoleman yhteydessä. Von Greifenbergia voisi kuvata myös ehkä jonkinlaiseksi oman aikansa feministiksi tai vähintäänkin naisten oikeuksien puolustajaksi, etenkin hengellisten oikeuksien puolustajaksi. Näin Katariina kirjoitti. Kristus ei torjunut naisia, eikä hän kieltäytynyt olemasta naisten palveltavana. Hän katsoi heidät niin arvollisiksi, että syntyi naisesta. Hän myös katsoi heidät arvollisiksi olemaan todistamassa hänen kuolemaansa ja ylösnousemustaan. Hänen elämänsä alkoi naisessa ja päättyi naisten läsnä ollessa, Katariina kirjoittaa. Myös tänään kuultu evankeliumikohta Marian ja Elisabetin kohtaamisesta kertoo Katariinan mielestä samaa kieltään. Ja hän kirjoittaa: se vyöryttää eteemme ne naismarttyyrit, pyhimykset ja muut esimerkit, jotka Elisabetin tavoin ovat täyttyneet ja tulevat täyttymään pyhästä hengestä. Vuonna 1678 von Greifenberg kirjoitti julkaisun otsikolla Jeesuksen Kristuksen inkarnaatio, syntymä ja nuoruus. Siinä hän ylenpalttisesti ylistää Kristuksen ihmiseksi tulemisen mysteeriä ja paradoksia, kun Jeesus, samanaikaisesti inhimillinen ja jumalallinen, kehittyy Marian kohdussa. Hän ylistää kirjoituksessaan Kristusta anatomiaa käyttäen. Jokainen kuviteltavissa oleva syntymättömän Kristuksen ruumiin jäsen saa ylistyksensä. Kehittymässä olevat käsivarret, lihakset, sormet, aivot, sydän ja niin edelleen. Katariinan kirjoitukset olivat monella tavalla käänteen tekeviä ja edellä aikaansa. Paitsi että ne olivat anatomisesti ja lääketieteellisesti korkeatasoisia, ne myös esittivät uudenlaisen, muun muassa Lutherin ajatuksista poikkeavan hengellisen käsityksen syntymättömästä lapsesta. Aikana, jolloin lapsikuolleisuus oli suurta, Katariina tarjoaa vahvoja perusteluja sille, että kastamaton lapsikin on pelastuksesta osallinen. Hän tarjosi näin suunnatonta lohtua niille vanhemmille, jotka olivat menettäneet lapsensa keskenmenon tai synnytyksen seurauksena tai joiden lapset kuolivat ennen kastetta. Katariinan mukaan Kristuksen ihmiseksi tulemisen kaikissa vaiheissa osoitetaan ihmisen pelastuksen ja pyhityksen mahdollisuus hänen elämänsä kaikissa vaiheissa, myös vielä syntymättömänä. Johannes Kastaja, joka äitinsä Elisabetin kohdussa tunnisti Jeesuksen, toisin sanoen ilmaisi uskonsa, osoittaa meille syntymättömän lapsen mahdollisuudesta uskoa ja olla osallinen pyhän hengen voimasta. Ja näin Katariina kirjoittaa: pyhä henki ei rajoitu inhimilliseen ajatteluun, ikään, kieleen tai henkilöön, vaan sen liikkeet ovat niin vapaita, että se pystyy kommunikoimaan lapsessa jo ennen kuin he pystyvät rationaaliseen ajatteluun, puheeseen ja kieleen. Pyhä henki voi vuodattaa ylistystä Jumalalle heistäkin, jotka eivät osaa puhua. Ei vain heistä,
jotka jo syntyneinä makaavat kehdoissaan, vaan myös heistä, jotka lepäävät vielä kohdussa, hypähtäen ilosta, kuten syntymätön Johannes. Pyhä henki täyttää vielä kehittymättömän lapsen ilolla. Henki liikuttaa pieniä jalkoja ja ruumiin jäseniä, jotka ovat vielä melko pehmeitä ja keskeneräisiä, mutta ne liikkuvat kohti pelastajaansa, Kristusta. Näin Katariina kirjoitti. Katariina, itse lapsettomaksi jäänyt, omistaa suuren osan elämästään Marian henkilöhahmon tutkimiseen. Luterilaisuudessa mariologia eli neitsyt Mariaa ja hänen asemaansa pelastusjärjestyksessä tutkiva teologian alue on jäänyt melko ohueksi, etenkin jos sitä vertaa katoliseen kirkkoon. Marialla on kuitenkin meidän kirkossamme oma, ehkä käytännönläheisempi ja samaistuttavampi rooli, jonka juuret ovat reformaatiossa. Marian esikuvallisuus keskittyy siihen luottamukseen, johon hän Jumalan kutsun kuulleena jättäytyy. Voisi oikeastaan todeta, että enkelin ilmoitettua Marialle tulevan tehtävänsä Jumalan pojan äitinä alkoi hänen koko elämänsä jatkuneet poikkeusolot. Sana poikkeusolo on nyt tullut meillekin ymmärrettäväksi. Se on tila, jolloin juuri mikään ei enää ole ennallaan. Poikkeusolot Marian elämässä tarkoittivat suostumista moniin uusiin velvollisuuksiin ja tuskaankin. Perheen pakomatkaa Egyptiin, huolta Jeesuksesta ja hänen elämäntaipaleestaan ja lopulta oman pojan kuoleman todistamista. Oman elämänsä poikkeusoloissa Marian turva oli Jumalan lupauksessa. Älä pelkää, Jumala on suonut sinulle armonsa. Ja Maria vastasi, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Ja tämän sanoessaan Marialla ei ollut aavistustakaan siitä, mitä oli tulossa, mutta hän luotti Jumalan lupaukseen. Kun nyt itsekin elämme poikkeusoloissa, emmekä tiedä, mitä on tulossa. Meillä on mahdollisuus täydestä sydämestämme luottaa Jumalan lupauksiin ja jättäytyä kaikkivaltiaan armon varaan. Enkelin sanoma, älä pelkää, Jumala on suonut sinulle armonsa, on tarkoitettu meille kaikille. Elisabetin lausahdus Marialle. Autua sinä, joka uskoit. Herran sinulle antama lupaus on täyttyvä. On lupaus meille jokaiselle. Tunnustamme yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontiuspilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta.
Taivaallinen Isä, kiitämme sinua uuden elämän ihmeestä ja kasteen lahjasta. Siunaa Onni-Otavaa ja Veanna-Amaliaa, jotka on kasteessa otettu seurakunnan yhteyteen. Auta vanhempia ja kummeja rakastamaan heitä ja luomaan heille turvallinen koti. Laupias Jumala, sinä annat elämän ja kutsut meidät pois. Olet kutsunut keskuudestamme pois Maiju Irene Taipaleen 91-vuotiaana. Me kiitämme kaikesta hyvästä, mitä hänen kauttaan annoit meille. Ota hänet vastaan taivaan kotiin. Ole lähellä surevia. Rakas taivaan Isä, sinä näet meidän jokaisen arjen tässä uudessa ja oudossa tilanteessa. Anna meille keinoja ja kärsivällisyyttä jokapäiväiseen elämään. Ole lähellä perheitä, opettajia, yksinäisiä, ikäihmisiä. Auta heitä, joiden toimeentulo on uhattuna. Jumala, auta meitä pitämään yhteyttä läheisiimme puhelimella ja erilaisin digitaalisin menetelmin, niin että voisimme tuoda toinen toisillemme iloa ja virkistystä, vaikka emme voikaan tavata normaaliin tapaan. Ole lähellä sairaita, kärsiviä ja kuolevia. Anna heitä hoitaville jaksamista, kestävyyttä ja voimia tässä tärkeässä tehtävässä. Jumala, auta kaikkia, jotka ovat vaativissa tehtävissä. Anna heille viisautta ja voimia. Rukoilemme erityisesti presidentin ja hallituksen puolesta, jotka ovat tehneet vahvoja ja rohkeita päätöksiä suojellakseen meitä. Ohjaa heitä jatkossakin. Auta meitä jokaista noudattamaan hallituksen antamia ohjeita. Näkemään, että ne auttavat kansaamme selviämään pandemiasta. Auta meitä näkemään vaikeiden aikojen yli ja luottamaan siihen, että yhdessä tästä selvitään. Pyydämme siunaustasi ja varjelustasi koko maailmalle ja kaikille maailman ihmisille. Ole turvana kaikissa niissä vaiheissa, joita meillä on vielä edessämme. Kiitos, että sinä lupauksesi mukaan olet kanssamme joka hetki. Jätämme koko elämämme sinun käsiisi. Kiitos iankaikkisen elämän toivosta. Aamen. Poikkeusolojen vuoksi tänään ei kerätä kolehtia. Sen sijaan voit osallistua rahankeräykseen, jonka tuotto menee samaan kohteeseen kuin virallinen kolehti olisi mennyt. Kirkon rakentamiseen Fatikissa ja syrjäytymisvaarassa olevien ihmisryhmien voimaannuttamiseen Senegalissa herättäjäyhdistyksen kautta. Voit osallistua rahankeräykseen haluamallasi tavalla herättäjäyhdistyksen verkkosivuilla olevien ohjeiden mukaan.
Rahan keräyksen järjestää siis herättäjäyhdistys ry. Rahankeräyslupa on RA/2018/1100. Keräysaika on 1.1.2019-31.12.2023. Jumala siunatkoon lahjasi. Seuraavaksi laulamme virrestä 256 kolme ensimmäistä säkeistöä. Rukoilemme yhdessä Isä meidän -rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Laulamme ylistysvirren 50 ja siitä säkeistöt 1 ja 6. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja
antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Palvelkaa Herraa iloiten. Hyvää pyhäpäivän jatkoa kaikille. Oikein siunattua sunnuntaita. Kaikkea hyvää sun päivääsi sinne Olkkareihin, missä ikinä olekin. Kevät aurinkoa ja Jumalan siunausta.